Seuraavaksi vuorossa onkin mielenkiintoinen keskustelu Ukrainan sodasta, rauhan edellytyksistä ja Suomessa muuttuneessa maailmassa. Tervetuloa CMI:n hallituksen puheenjohtaja Alexander Stubb ja ulkopoliittisen instituutin johtaja Mika Aaltola. Onko teitä koskaan nähtykään yhdessä lavalla aikaisemmin? Jaa, ihan mielenkiintoinen kysymys. Pitäisi nähdä useammin varmastikin. Tavattu kyllä on. Joo, paljon ollaan pidetty yhteyttä vuosien varrella ja varmaan jossain tutkijahommissa. Ja sitten sä kutsuit yhteen tällaiseen virtuaalipaneeliin UPin. Virtuaalisesti ollaan oltu suunnilleen sodan alussa. Ja Alex piti hienon puheen. Oli hyviä kysymyksiä. No niin, hyvä. Tässä on jo rauhaisa tunnelma niin kuin meneillään ja yleisöäkin on viljalti paikalla, joten mennään suoraan asiaan. Tasan 2 viikon kuluttua tulee vuosi siitä, kun Venäjä aloitti raakalaismaisen hyökkäyssodan Ukrainassa ja sota palasi Eurooppaan. Se on riehunut Ukrainassa niin julmana kuin sota vain voi. Mutta palataan teidän kanssa ihan hetkeksi siihen päivään, joka 24. helmikuuta, jolloin sota alkoi, niin mitä te muistatte tuosta päivästä ja siitä yöstä noin kello 5.35, kun tämä sota alkoi useilla eri suunnista tulleilla hyökkäyksillä? Mika? Muistan se hyvin, olen Ylelle luvannut olla valmiudessa jo viikon ajan. Sotahan lähestyi ja kaikki tiesi, että se on hyvin varten otettava mahdollisuus. Muistan tuossa taksissa istuneen, niin kello varmasti oli vähän vaille 6, kun se soitto tuli. Ja kello löi. Siinä oli muutama ukrainalainen kokoontuneena lippuja heiluttaen ja kyllä itkin sisäänpäin kyyneleitä. Tiesin, että pitää olla veressä lihalla, kun lähtee kommentoimaan sen mittaluokan asiaa, mitä sota on, sodanpaluu Eurooppaan, suurin maasota sitten toisen maailmansodan. Se ei ole pieni asia, eli siinä pitää olla virittäytyneenä sille taajuudelle, että ihmiset ymmärtää, mistä on kyse. Ei ole enää aamu-tv:n puhuva keho, joka tuottaa tasaista huminaa ja puheensorinaa, vaan on hälytyskello, jonka pitää kilkattaa. Vainovalkeet oli palannut tuolla eteläisessä taivaanrannassa jo pitkään. Se havahtuminen täällä oli kestänyt tai oli jäänyt vähän puolitiehen. Nyt oli se aika havahtua ja suomalaiset sen teki. Siitä kaikki kunnia Suomen kansalle. Miten Alex? Joo, mä itse asiassa sattui olemaan sellainen päivä, mä jouduin heräämään erittäin aikaisin 4.30 Firenzessä, koska oli matka Suomeen. Ja sitten aamutoimien jälkeen rupesi selaamaan kännykkää ja näki, että nyt on lähtenyt suurhyökkäys päälle. Ja varmaan samantyyppiset tunteet kuin Mikalla, että siinä on sellainen tietty epäusko, että miten tämä voi olla mahdollista. Että mehän emme halunneet uskoa amerikkalaisten tiedusteluun Euroopassa. Uskoimme pitkälti, että tässä on ihan sama kaava kuin aikaisemmin, mikä oli ollut Georgian sodassa ja Krimin niemimaan valtauksessa, että niin sanotusti ensin vähän uhitellaan, sitten siirretään joukkoja ja sitten sanotaan, että tämä osa on nyt sitten itsenäinen. Harvemmin kirjoitan siis päiväkirjaa, muistiinpanokirjaa, mulla on joku 450, mutta kirjoitin sitten aika raakaa tekstiä omaan muistiinpanokirjaan sen lentomatkan aikana tunteita siitä, että miten tämä on voinut tapahtua. Aika voimakasta kieltäkin käyttäen. Kävin sitä vähän tuossa läpi, mutta koska täällä on perheitä paikalla, niin jätetään Anna nyt pieni maku, joka ei ole siitä raaimmasta päästä. No ei siis ylipäätään se epäuskon tunne huomasi jollain tavalla, että se meni tunteisiin, tuli tietty turvattomuuden tunne, mutta sitten jonkinnäköinen päättäväisyys myös, että kyllä tästä selvitään. Ja lähdin itse sitten heti siitä analysoimaan ja miettimään, että mikä tulee olemaan reaktio Suomessa, mikä tulee olemaan reaktio Euroopassa. Ja nyt jälkiviisanahan me voimme todeta, että reaktiot ovat olleet oikeat. Eli 3 päivän aikana Suomen kansan näkemys NATO-jäsenyydestä muuttui täysin, siis 50% puolesta 20 vastaan ja sen jälkeen Eurooppa lähti vyöryttämään nyt jo 10 kierrosta sanktioita plus sitten muutosta asevientiin. En ole koskaan nähnyt Euroopan unionia niin yhtenäisenä kuin mitä ollaan oltu, mutta samalla Suomen olemme nähneet näin päättäväisenä aikaisemminkin.
Suomessa aina sanottiin, että NATOon mennään, pitäisi mennä hyvällä säällä eikä huonolla säällä. Nyt me yritämme sinne mahdollisimman huonolla säällä ja tässäkin niin kuin tavallaan Putinin suunnitelma oli se, että 3 päivän sota ja tämä olisi niin kuin ohitte. Minkälaisessa tilanteessa me oltaisiin oltu Suomessa, jos tämä Putinin suunnitelma olisi onnistunut? Me oltaisiin oltu liemessä. Me oltaisiin oltu jo siis niin lähellä, niin veitsenterällä oli asiat, että miettikää sitä, että se oli kiinni Ukrainan kansan taistelutahdosta, että se jokaisessa kylässä ja kaupungissa taisteltiin. Se herätti suomalaisia, siis se skenaario, että Ukraina olisi taipunut ja Venäjä olisi nyt Puolan rajalla Valko-Venäjän nielastuaan Baltiassa, se olisi epävakauttanut koko Mustanmeren, Itämeren alueen ja silloin me miettisimme nyt varmasti, että se Venäjän ultimaatumi, joka Suomellekin tuli siitä, että käykö tämä Venäjän tulkinta, eli etupiirisopimukset Euroopan turvallisuusjärjestelystä. Me vastasimme silloin ennen sotaa siihen ei, mutta varmasti olisi housun tumput tutissut, kun Venäjä olisi ollutkin mahtava ja sotilaallisesti voimakas, silloin se pelko ja pelote korvivälissä olisi ollut suuri. Ja tässä kaikkein keskeisintä on, että kun Venäjä laittoi pelotteen peliin, niin se kevyeksi havaittiin. Ei se ole hävinnyt se pelote täysin, mutta suomalaisten niin kuin luottamus siihen, että asiat on ratkaistavissa, rauha on säilytettävissä, jos tarmokkaasti tehdään töitä sen eteen, että täällä asiat toimii ja ollaan strategisesti niin kuin päättäväisiä, jolla tarkoitin sitä silloin aikoinaan, että pidetään Suomi toiminnassa. Se arkinen luotettavuus, se, että asiat toimivat niin kuin tämä tilaisuus pystytään järjestämään ilman, että täällä on joku ilmahälytys päällä. Se on sodan vastakohta, se strateginen päättäväisyys, ja sota on radikaalia epävarmuutta sitä, että tapaatko enää illalla niitä ihmisiä, tapaanko enää Aleksia koskaan. Se on ne jäähyväisiä juna-asemilla, se on rajanylityksiä. Se on siis sitä, mitä sota on, ja se tehdään tahallaan. Ja se on melkoista touhua, että se on päästetty Euroopassa vallalleen, ja Putin sen päätti. Ehkä hän näki Kabulin lentokentän sen läntisen päättämättömyyden, 20 vuotta operaatiota, jossa kenelläkään ei ollut selkeää päämäärää ja käsitystä, missä ollaan. Ei anneta sen Afganistanin toistua, koska se on Putinin kuva siitä, minkälaisia me eurooppalaiset olemme. Niin, Putinhan varmaan siis luuli, että hän pystyy tekemään saman, minkä hän teki Georgiassa, jos muistatte elokuussa 2008. Eräs Alexander Stubb oli silloin ulkoministeri. Ulkoministerinä ja sain kunnian Etyjin puheenjohtajana olla neuvottelemassa sitä rauhaa. Ja itse asiassa se tulitaukosopimus 5 pointin kirjoitettiin Janne Taalaksen läppärillä, joka istuu tuolla. Toki Ranskan presidentti tuli sitten ja otti huomioon, mutta me suomalaiset se pohjatyö sille tehtiin. Mutta siis Putin odotti, että hän pystyy marssimaan Kiovaan. Ja tässä meidän pitää kaikkien olla hirveän kiitollisia, juuri niin kuin Mika sanoi, siitä, mitä ukrainalaiset tekivät. Eli jos muistatte silloin alkuvaiheessa, presidentti Zelenski sanoi, että en minä mitään kyytiä tarvitse, lähettäkää minulle ammuksia. Ja silloin kaikki miettivät, että mutta Venäjähän kävelee tuonne 48 tunnissa. Näin ei käynyt. Sen takia länsi on nyt näyttänyt niin voimakkaalta. Jos olisi käynyt toisin, eli Putin olisi vallannut Kiovan, etabloinut nukkehallituksen, niin me lännessä näytettäisiin huomattavasti heikolta. Toinen pointti, mikä on hirveän tärkeä, minun mielestä Suomi oli osittain vaikeassa tilanteessa noin viikon verran. Eli silloin niin kuin me huomasimme, että toimiiko tämä meidän NATO-optio vai ei. Mutta se tilanne laukesi, jos symbolisesti haetaan, niin silloin kun tasavallan presidentti Sauli Niinistö matkusti Washingtoniin ja tapasi Joe Bidenin. Ennen sitä oli vähän sellaista hiljaista signaalia siitä, että ei teidän ehkä nyt kannattaisi hakea NATOon. Ja mä luulen, että mekin Mikan kanssa jouduttiin vähän niin kuin Mika Suomessa ja minä kansainvälisissä medioissa rauhoittamaan sitä tilannetta. Mutta se oli se hetki, joka ratkaisi, koska silloin minun mielestä me saatiin de facto turvatakeet ja myös ruvettiin rakentamaan sitä polkua NATOon. Ja siinä me ollaan kyllä kansakuntana olleet niin kuin äärettömän yksimielisiä. Oliko suomalaisen politiikan kulisseissa siis jotenkin niin kuin sekavat nämä ensimmäiset päivät? Siis ainahan on, kun valtiolaiva kääntyy, niin eihän se ole helppoa. Toisaalta Suomessa oli tehty paljon työtä
puolustuksellisesti olimme ankkuroituneita yhä enemmän länteen. Ruotsin kanssa tehtiin puolustusyhteistyötä. Suomessa oli tapana aina sanoa vailla takalaitaa, jolla viitattiin siihen, että liittosuhdekin on mahdollinen. Eli paljon tehtiin. Tietysti taloudellisesti että vähän tasapainotettiin, tehtiin erilaisia diilejä Venäjän kanssa. Jälkeenpäin ne miljardit tietysti olisi kannattanut siihen suomalaiseen visioon Suomen tulevaisuudesta niin kuin satsata. Mutta silloin kuitenkin elettiin sitä vähän niin kuin toiveikkuuden aikaa, että eihän se Venäjä nyt sotaan niin kuin lähde kuitenkaan, mutta samalla varauduttiin myös sen varalle, eli siinä tehtiin tällaista liikehdintää. Mutta sitten kun asiat tulee päälle, niin eihän se siis koskaan helppoa ole. Kriisipäätöksenteko vaatii suomalaisten tahtotilan, se tuli selkeäksi. Ja sitten se vaatii sitä, että miten tästä nyt niin kuin lähdetään tekemään tätä etenemään näissä prosesseissa. Se vaatii kotimaan varmistamista, se vaatii kansainväliset suhteet, että ne toimii. Se vaatii sitä, että lentokoneen moottorit on lämpimänä kaiken aikaa. Että mitä tehdään seuraavaksi ja yhteismielisyyttä. Just näin. Ja meillähän on ollut niin kuin kansakuntana, ja tämän mä oon yrittänyt viestittää tuonne maailmalle, niin kansakuntana on sellainen kyky ikään kuin historian käännekohdissa tehdä nopeita, käytännönläheisiä, yhtenäisiä päätöksiä. Siis ihan lähtien liikkeelle vuodesta 1809, kun irtaudutaan Ruotsista ja maksimoidaan autonomia suhteessa Venäjään, tai 1917 uskalletaan julistautua itsenäiseksi keskellä bolshevikkien vallankumousta. 1944 hyväksytään Stalinin rauha ja 10% meidän alueesta, jotka siirtyy Neuvostoliiton piiriin. 1989-1991, kun kylmä sota päättyy, hakeudumme heti Euroopan unionin jäseneksi. Ja veikkaanpa, uskallanko sanoa, että Mika ja minähän ollaan aina NATO-jäsenyyttä kannatettu, mutta me olimme siinäkin vaiheessa realistisia, että jos asia olisi mennyt silloin kansanäänestykseen, niin EUlle olisi tullut kyllä ja NATOlle ei. Mutta meidän puolustusvoimat, puolustusministeriö ja silloiset päättäjät oli kaukaa viisaita, eli tekivät meistä niin NATO-kelpoisen, että voimme liittyä nopeasti. Ja sen takia se ketteryys, mikä meillä löytyi 24.2.2022, ei minua ainakaan yllättänyt. Ja kyllähän me voidaan sanoa, että Saksalla on ollut huomattavasti vaikeampaa tehdä suunnanmuutos, kuten myös Ruotsilla. Ja se valmius on niin kuin säilytetty Suomessa. Meillä turvallisuuskolikossa on ollut aina kaksi puolta. Me ei unohdettu sitä kansallista puolustusta. Opittiin kyllä siis se yhteistyövaraisuuden saippua liukas kieli, jossa ei niin kuin tunnisteta vihollisia eikä niitä haluta nimetä, koska halutaan kaikki rauhaa. Oliko se keltainen, oli se koodisana? Niin. Nämä niin kuin suomalaisten mielessä ne oli kummatkin aika helposti ne kääntyi sitten loppujen lopuksi. Ja oliko siinä sitten, sori Hanna, me tässä touhutaan, mutta siis, anteeksi, voin sanoa yhden jutun, että mun mielestä siis, eikö niin, että Suomen ulko- ja turvallisuuspolitiikka on perustunut kahteen pilariin, idealismi ja realismi. Idealismi on sitä, että tehdään taloudellista yhteistyötä muun maailman kanssa, mukaan lukien Venäjän kanssa. Ja realismi on sitä, että meillä on 900 000 miestä ja naista reservissä, 280 000, jotka voidaan mobilisoida sodan aikana. Meillä on yli 60 F-18 ja kohta toinen mokoma F-35. Ja eihän meillä näitä ole sen takia, että meillä huolestuttaa ilmapiiri Tukholmassa. No ehkä emme tee sitä sen takia, mutta nyt siis Eurooppa joka tapauksessa on kohdannut suurimman sodan sitten 1945, niin mikä Venäjän endgame tässä pelissä on? Se haluaa alistaa siis Ukrainan valtansa alle ja muuttaa Euroopan turvallisuusarkkitehtuuria, mutta mikä se endgame niin kuin lopulta on ja miten voimme estää sitä, mitä hän haluaa tehdä? Siis päättäväisyys on tavattoman tärkeää. Tässä on niin kuin Alex sanoi, niin tämmöinen solidaarisuuden aalto, mutta solidaarisuus ei itsessään vielä ole oikein mitään. Siinä pitää olla visio ja määrätietoinen visio. Saksassa puhutaan, että Ukraina ei saa hävitä. Yhdysvalloissa nähdään niin, että Venäjä ei saa voittaa. Mutta mitä ne konkreettisesti tarkoittaa, mihinkä tässä pyritään, niin se tuntuu olevan aika iloisesti hukassa. Ja usein tuolla reseptillä, niin sillä saadaan kyllä tohinaa aikaa ja saadaan niin kuin asekuljetukset toimimaan. Mutta siis pitää olla selkeä päämäärä, joka on siis Ukrainan territorion palauttaminen Ukraina haltuun, Krimi mukaan lukien.
jos sitä ukrainalaista kysytään, ja nehän on nyt tässä ajurin paikalla, koska he sotivat tätä sotaa. Siellä ei ole yhtään läntistä sotilasta sotimassa niin kuin Euroopan puolesta. Aseita sinne lähetämme. Ja se on heillä se päämäärä. Putinin mieltä on helppo lukea. Hän näkee tämän tahtojan kamppailuna. Hän tietää, että Venäjällä on enemmän tahtoa kuin sokerissa kasvaneilla demokratioiden asukkailla täällä lännessä. Toivottavasti hän tulee pettymään siinä. Ja sitten hän laskee sen varaan, että äiti Venäjä uhraa lapsiaan paljon enemmän kykenee sitä tekemään kuin me lännessä siihen kykenemme. Ukrainassa kyllä on tahtotila päällä. Meidän pitää olla siis valmiudessa sen varalle, että tuo sota kituliaasti jatkuu, mutta kivuliaasti. Ja kun puhutaan Venäjän läntisestä rajasta, niin toivon niin, että Putin iskee päätään siihen niin pahasti, että sitten muutamaan vuoteen Venäjä ei lähde mihinkään tällaiseen retkeen. Tämä varmaan kuulostaa sitten aika kovalta rauhanvälitysorganisaation hallituksen puheenjohtajan suusta, mutta kylmä totuus ja realismi tässäkin taitaa olla se, että jos me haluamme rauhaa huomenna, niin Ukraina pitää aseistaa tänään. Ja se on ehkä se strategia, joka sitten loppupelissä lännellä on ollut. Ja kyllähän tässä monella tapaa, niin kuin Mika sanoi, niin käydään ikään kuin sotaa länsimaisista arvoista, vapaan demokraattisen yhteiskunnan puolesta. Ja siinä sitten etutantereella ikään kuin tykin ruokana tällä hetkellä ovat ukrainalaiset. Me emme voi ajautua sellaiseen tilanteeseen, että Putin tämän sodan voittaa, koska silloin me myös kaikki ajaudutaan eräänlaiseen pelkotilaan. Mikä on endgame? Toivon, että se on Zelenskin 10 pointin rauhansuunnitelma, joka palauttaa rajat vuoteen 1991, mutta ei sekään tule stabilisoimaan tilannetta, koska voitte hyvin kuvitella, jos Ukraina saa takaisin Krimin niemimaan tai Luhanskin, Donetskin alueet, niin kyllähän ne tulee olemaan räjähdysherkkiä jo kauan. Yksi asia, joka varmaan, minkä meidän täytyy Suomessakin sopeutua, on se, että Euroopan turvallisuus on kahtia jakautunut. Eli yhdellä puolella on eristetty Venäjä, toisella puolella noin 44 eurooppalaista maata. Se on se realiteetti, joka tulee hyvin todennäköisesti olemaan jopa sukupolven kysymys. Eli sitä Venäjää, jonka kanssa me teemme yhteistyötä joko Neuvostoliittona tai kylmän sodan jälkeen, niin ei enää ole. Se on se realiteetti, mihinkä meidän suomalaisien pitää tottua. Kuinka pitkä siitä kaaresta voi tulla, kun voisimme edes ajatella, emmehän ei voida ennustaa tulevaa, mutta voisimme niin kuin ajatella, että meillä voisi olla jotenkin normalisoidummat välit täällä Venäjään. En sano nyt, että tässä kukaan sitä toivoisi tällä hetkellä, mutta siis tällä ei perspektiiviä antamaan. No siis raja railona aukeaa ja se kestää pitkään. Ja siihen meidän pitää Suomessa niin kuin, rakentaa tätä yhteiskuntaa niin, että me pärjäämme täällä myös ilman Venäjää. Venäjä parhaimmillaan voi olla meille bonus, mutta lapsien tulevaisuutta ei kannata rakentaa Venäjän varaan tai monimutkaisen kikkailun varaan. Se on yksiselitteistä tällä hetkellä. Meillä on ensimmäistä kertaa sitten vuoden 1809 ollaan puolustuspoliittisesti kiinni lännessä Ahvenanmaalta Pohjanlahdelle, Ruotsin rajalle, Norjan rajalle. Rakennetaan sitä infrastruktuuria ja samaan aikaan Putin kuuntelee kyllä, jos ollaan tarpeeksi vahvoja meitä. Hän ei kunnioita heikkoja. Ei. Ja se dialogin mahdollisuus avautuu vaan sitä kautta, että me nähdään tuo itäraja, se 1300 kilometriä myös pelotteen kautta. Ja siihen tarvitaan se NATO-komponentti, siihen tarvitaan se 5. artikla, siihen tarvitaan ydinase sateenvarjo. Sen jälkeen on helpompi sitten olla dialogissa. Ja pitää myös muistaa se, että 2 monologia samassa huoneessa ei ole dialogia. Että se vaatii siis aitoa tahtoa Venäjältä. Ja nyt kun Venäjällä tämä tauti, joka siellä on lähtenyt käyntiin, etenee syvemmälle Venäjän valtiokehoon, se kroonistuu siis siellä. Venäjä on lähtenyt sille tielle, jossa se on tuhannut kansalaisyhteiskunnan. Se juoksee valtiota karkuun. Se on hävitetty. Voi Venäjän sivilisaatiota, mitä sille on tapahtunut. Sota on sivilisaation vastakohta. Joo, ja mua ehkä niinku huolestuttaa enemmän Venäjän sisäinen kehitys tämän jälkeen kuin meidän ulkoisten toimijoiden yhtenäisyys. Ja jos me puhutaan siitä niinku vihan tunteesta,
niin esimerkki, en tiedä onko tämä hyvä, mutta miettikääpä mitä meidän vanhemmat, isovanhemmat, mikä heidän kokemuksensa talvisodasta ja jatkosodasta oli ja millaisessa tunteessa ja tilassa elettiin Neuvostoliiton kanssa sen jälkeen. Ottakaa toi kertaa 10, niin ymmärrätte, missä ukrainalaiset tulee olemaan seuraavat 50, ehkä 100 vuotta. Et se on se, joka sitten vaikeuttaa tämän tilanteen. Maailma olisi niin hieno paikka, jos Venäjästä olisi tullut normaali, läntinen, kansainväliseen oikeuteen tukeutuva demokraattinen yhteiskunta, mutta valitettavasti ei tullut. Mut siinäkin on siis, pitää ymmärtää se, että mitä Venäjä pommittaa Ukrainassa on se vaihtoehtoinen tulevaisuus Venäjällä. Se siirtyminen demokratiaan, siirtyminen hyvään kansalaisyhteiskuntaan, vähitellen korruption pois kitkeminen. Sitä siellä vihataan ja sitä siellä pommitetaan, koska se on se vaihtoehtoinen tulevaisuus. Ja sen takia Putin haluaa Ukrainan kukistaa, ettei Venäjälle syntyisi tämän kaltaista ajattelumallia. Ja toivottavasti että Venäjä hajoaisi siis. Niin, toivottavasti Ukraina voittaa, koska se avaa mahdollisuuden myös Venäjän muutokseen jonain päivänä. Niin, ja siinä, eikö niin, että siinä Venäjän narratiivissahan on aina ollut niin kuin ajattelu siitä, että heillä on joku ulkoinen uhka, siis mongolit tai NATO tai vastaava, ja sitten se, että he ovat pelastaneet Euroopan jo kahdesti. Kerran Napoleonilta ja toisen kerran Hitleriltä. Mutta siinä niin kuin unohtaa sen, että näissä kahdessa tapauksessa Hitler ja Napoleon hyökkäsi Venäjää ja heillä oli liittolaisia. Tässä tapauksessa Venäjä hyökkäsi Ukrainaan ja heillä todellakaan ei ole liittolaisia, ellei tietysti Valko-Venäjää siihen lasketa, mutta... Mä luin ennen kuin mä tulin tähän näin, niin mä luin tuollaista Viron suojelupoliisin raporttia, jossa siinä sanottiin näin, että Venäjällä saatetaan keskustella yhä enemmän siitä, että ykkösmies on tullut hulluksi, mutta valtaosalla eliitistä ei ole rohkeutta lähteä haastamaan Putinia. Niin mitä teidän mielestä nyt täällä Venäjällä tapahtuu tässä ja siis mikä tämä niin kuin Putinin loppu voi olla? Mun mielestä meidän pitää päästä irti siitä, julkista keskustelua voidaan käydä ihan mistä vaan, mutta irti niin kuin siitä narratiivista, että käymme jonkinnäköistä psykoanalyysiä Putinin tilasta. Siis Putin voi hyvinkin toimia rationaalisesti omasta näkökulmastaan. Hän halusi rakentaa Ruskimiirin, suuren Venäjän, jossa oli yksi kieli, yksi uskonto ja yksi johtaja. Hän halusi jättää itsensä historiaan Pietari Suuren tai Stalinin rinnalla ja nyt käy sitä viimeistä kamppailua ikään kuin tästä tilasta. Ei kyseessä välttämättä ole siis hullu johtaja, vaan en rupea nimeämään millainen johtaja. Mutta suhtaudutaanko me siis, onko meiltä vähän niin kuin toiveajattelua, että me toivotaan, että jotenkin Putin katoaisi sieltä nyt ja se jotenkin muuttaisi tätä tilannetta? Niin siis se Venäjän kehitys, siis synkkähän tuo on. Ja siinä olen Sauli Niinistön kanssa samalla linjalla. Hänhän on joka uuden vuoden puheessaan yhä synkkenevään sävyyn puhunut Venäjästä ja nyt puhuttiin niin kuin pahuudesta. Ja se on ihan hyvä. Vahingollinen on pahaa ja vahingollista pitää niin kuin sydämen paeta ja ymmärtää se, mitä Venäjällä on käynnissä. Oma suru kyllä on siitä Venäjästä, että mitä Alex kuvasi, se vaihtoehtoinen Venäjä, jonka kanssa voisimme käydä kauppaa. Paljon rakennettiin infrastruktuuria, Helsingistäkin nopea rautatieyhteys Pietariin, mutta Putin varmasti kokee, siis niin kuin moni diktaattori aikaisemmin, häntä ohitetaan ja sivuutetaan yhä enemmän. Eli valta häviää käsistä usein vähän vaivihkaa, eikä sitä tavallaan niin kuin huomata jonain näyttävänä sotilaallisena operaationa. Venäjällä on yksi oppositio ja se on se sotaoppositio. Ne, jotka sanovat, että Putin mokasi, koska ei osannut sotia tarpeeksi tehokkaasti ja nythän Putin yrittää korjata tätä. Ja kamalia asioita varmaan tulee tapahtumaan keväällä ja katsotaan. Mutta se sotaoppositio, kun ne nousee valtaan, ne voi laittaa Ukrainan sodan hyökkäyksen Ukrainaan ja kaiken sen kamaluuden vähän Putinin piikkiin ja keskittyä Venäjän valtakunnan rajoihin, jotka tällä hetkellä oireilee vähän joka puolella. Siellä on valtatyhjöitä, koska siis se pelote Venäjältä on hävinnyt niin kuin aika laajalti. Ja ehkäpä se sotaoppositio, vaikka se saattaa olla vähän rajumman kuuloinen jopa kuin Putin, niin on ymmärtänyt yhden asian, että se läntinen raja
kannattaisi jättää ainakin hetkeksi rauhaan. Sä tunnet hyvin Joo. Sergei Lavrovin, Joo. niin luuletko, että Sergei Lavrovilla on tällä hetkellä enää niin kuin mitään poliittista niin kuin, liikkumavaraa tai toimivaltuuksia niin kuin mihinkään oikeastaan, että onko sitä kaikki nyt vaan Putinin niin kuin käsissä? Enpä oikein usko, että hänellä on, saati että hänellä olisi sitä ollut. Että ei sitä olla Venäjän ulkoministerinä yli 20 vuotta, jos on jonkinnäköisiä omia ambitioita, jotka ikään kuin menevät maan tasavallan presidentin yläpuolelle. Ja hänhän on äärettömän taitava, siis yksi kokeneimmista diplomaateista, jonka kanssa on koskaan ollut tekemisissä. Ennen kuin hänestä tuli ulkoministeri, hän oli 10 vuotta Venäjän suurlähettiläs YK:ssa, eli istui turvaneuvostossa ja osaa aivan jokaisen kansainvälisen politiikan pykälän. Ja jos tunnette termin whataboutismi, niin hänhän on niin kuin whataboutismien ykkösosaaja. Eli aina jos mennään epämukavuusalueelle, niin sieltä löytyy jonkun sopimuksen artikla 54 kakkospykälä. Miksi te teitte silloin noin? Eli ei hän tietenkään tahtipuikkoa siellä heiluta, vaan hän sopeutuu. Niin siis Venäjässähän on kiinnostavaa se, että he aina löytävät jonkun tietyn pykälän tai jonkun, jonka ympärille he voivat rakentaa sen tarinan, niin kuin vaikka tässäkin näiden erityisalueiden tunnustaminen ja muuta. Ja sittenhän se on niin kuin hirveän vaikeaa, että Saksahan onnistui käymään läpi oman historiansa. Ja sen takia ikään kuin uudistui toisen maailmansodan jälkeen. Venäjä ei ole koskaan sitä kyennyt tekemään. Ei koskaan historiansa aikana. Siis ei tsaarivallan aikana, ei kommunismin aikana. Siis Stalinia edelleen pidetään Venäjän suurimpana johtajana. Ja jos ei sitä kykene tekemään, eli käymään läpi menneisyyttään, niin ei myöskään pysty rakentamaan tulevaisuutta. Ja myös se, että jos pidät itseäsi historian uhrina, siis valtiona, niin silloin sä et kykene menemään eteenpäin. Jos me esimerkiksi Suomena olisimme uhriutuneet kylmästä sodasta, talvisodasta tai jatkosodasta, niin me emme olisi pystyneet kehittymään. Venäjä ei ole koskaan sitä askelta kyennyt tekemään. Toki sehän on suurvalta, imperialistinen ja revisionistinen valta toisin kuin me. Nyt mä peruutan täältä Venäjältä takaisin sinne Ukrainaan ja siihen, että tässä sodan varrella useampi maailmanjohtaja on pohtinut niin kuin tietä rauhaan. Biden, Macron, Scholz ovat kaikki polttaneet näppinsä tietyllä tavalla puhumalla siitä, että minkälainen se ratkaisu voisi olla tai että Putinin pitäisi pystyä säilyttämään kasvot tai näin edespäin. Niin, miten, pitäisi kuitenkin varmaan puhua enemmän. Miten tästä pitäisi puhua ja minkälainen tämä rauha voisi niin kuin olla? Tämä on tosi vaikea asia tietyllä tavalla, koska ne sloganit, joissa sanotaan, että sota loppuu, kun Venäjä lähtee Ukrainasta, niin ne ovat tietenkin tärkeä viesti ja se, mitä me halutaan sanoa, mutta eikö tästä rauhasta pitäisi myös pystyä puhumaan? Siis kyllä rauha on se, mihinkä kaikki tähtää ja nyt Ukrainan tukeminen on rauhan tukemista, rauhantilan palauttamista, koska ainoastaan oikeudenmukainen rauha on kestävä. Muutenhan me kylvetään vaan sitten seuraavan sodan siemeniä siellä, eli pitää niin kuin ihmisille antaa se tulevaisuuden visio, joka on oikeudenmukainen. Suomessa me sen ymmärrämme, muuten jää vähän katkeruus kolkuttelemaan, joka on sitten niitä vihan siemeniä. Ukrainassa asia on aika selkeä, miten pitäisi niin kuin edetä, mutta pahoin pelkään, että tämä sota ei lopu rauhaa, vaan se loppuu jäätyneeseen konfliktiin. Rintamalinjat vähitellen vakiintuu, koska ei enää riitä puhtia oikein kummallakaan osapuolelle. Ja se jää sinne vähän niin kuin poreilemaan tämä tilanne. Ja siitä saattaa sitten olla omia seurauksia. Haetaan aikaa, jotta voitaisiin sitten taas rynnistää, eikä välttämättä ainoastaan niin kuin Ukrainassa. Pitää muistaa, että tämä Putinin tavoitehan oli laaja. Hän kokee olevansa sodassa lännen kanssa ja hän haluaa muuttaa maailmanjärjestyksen. Ja ei puhuta pienistä asioista ja silloin tietenkin Suomessa kannattaa olla enemmän huolissaan, kun jos se skenaario olisi pelkästään se, että tämä on Neuvostoliiton viimeinen niin kuin kamppailu, jossa kaksi veljesvaltiota sotii keskenään rajatulla alueella ilman mitään niin kuin laajempia tavoitteita. Putinin tavoitteet olivat laajoja, koko eurooppalaisen järjestelmän muuttamista. Ja mielenkiintoinen anekdootti vielä. Vähän yli vuosi sitten oli mielipidetiedustelu Suomessa ja suomalaisilta kysyttiin, että koetteko te olevanne Venäjän etupiiriä? Ja silloin 79% suomalaisista vastasi, että ei todellakaan. Ja taisi olla joku 5%, jotka olivat sitä mieltä, että kyllä Suomi vähän niin kuin on.
Ja se oli etiäinen siitä miten NATO-kannatus lähti kehittymään. Että siitä ajatuksesta, että Suomen niemi ei kuulu äiti Venäjälle, niin siitä aika paljon ponkasi se suomalaisten usko siihen, että tässä on reitti, jos ollaan päättäväisiä. Ja sillä reitillä vielä ollaan ja taitavasti on sitä hoidettu. Niin siis Putin varmaan uskoo voivansa pommittaa Ukrainan neuvottelupöytään ja että hän voisi sitten tulla sinne neuvottelupöytään jollain tavalla kovana neuvottelijana, mutta että onko tämmöinen skenaario, miten me estetään tämä? Joo, ehkä jos mä annan yhden vastauksen ja sitten toivon, että voidaan puhua myös maailmanjärjestyksestä, Kyllä. koska se on se isompi kokonaisuus tässä kaiken kaikkiaan, niin syy minkä takia me kaikki reagoimme niin voimakkaasti kaikkiin ajatuksiin siitä, että pitäisi löytyä rauha ja Putin ei voi menettää kasvojaan, on se, että me nähdään ne raakuudet. Siis nyt täytyy muistaa, että me harvoin näemme sellaista sotatilaa, jossa toinen osapuoli häikäilemättömästi pommittaa siviilikohteita, siis asuinrakennuksia, sairaaloja, teattereita, lapsia, naisia ja niin edespäin. Käytännössä ei ole mitään rajaa. Ja sen takia niin mehän elämme myös vahvassa tunnetilassa. Mä voisin kuvitella, että me kaikki olemme suhtautuneet totta kai rationaalisesti, mutta myös erittäin tunnevoittoisesti tähän sotaan, joka on minun mielestä luonnollinen reaktio. No sitten me tullaan meidän, siis Martti Ahtisaaren CMI, niin, pystytkö tekemään jotain? Säätiön perustehtävään. Että jos me haluamme löytää tien rauhaan, niin se tapahtuu yleensä kulisseissa, taustalla, tutkalta pois. Ja siinä meidän tyyppiset kansalaisjärjestöt on aktiivisia. Sehän on ilman muuta selvää, että me olemme olleet ei vain vuosien varrella, mutta myös nytkin aktiivisia. Se, että johtaako se sitten tulokseen, en tiedä, mutta jonkinnäköistä dialogia pitää ylläpitää, koska julkisuudessa tällaisia rauhanneuvotteluja ei tulla käymään. Pystyykö tästä mitään avaamaan enempää? No ei tästä oikeastaan pysty, koska tilanne on edelleen niin auki ja niin raaka, että mutta hirveän vaikea on siis poliitikkojen julkisesti tai jopa diplomaattien taustalla toimia, koska ne tavoitteet Zelenskille ja Putinille ovat niin erilaiset. Tämä sota on liian iso sille, että Putin voisi sen hävitä. Ja Zelenski ja ukrainalaiset eivät myöskään tule luovuttamaan missään vaiheessa. Siinä mielessä mä toivon, että mikä on väärässä jäätyneen konfliktin suhteen, että tämä on saatettava päätökseen. Me näimme Georgiassa, siis Etelä-Ossetia, Abhaasia tai sitten Transnistria, tai Nagorno-Karabakh, ne on ikuisia jäätyneitä konflikteja. Ja mä luulen, että tämä nyt tulee tekemään sellaisen puhtaan kahtia ja Eurooppaan, ja sen takia toivon, että tästä ei jäätynyttä konfliktia synny. Vastaan Mika vielä ihan lyhyesti siihen, että millaista painia Zelenski joutuu käymään sodan pitkittyessä tästä rauhanneuvotteluista ja puhutaan sitten siitä maailmanjärjestyksestä. No kyllä hänen kätensä on sidottu ja demokratiassa usein on näin, että kun kansalla on aika iso tahto, oikeutettu tahto sotia, niin se johtajan rooli sitten silloin, kun joudutaan sitten päättämään sota, jos tämä menee rauhanneuvotteluihin, niin joudutaan tekemään kompromisseja. Tulee mieleen talvisodan rauha ja jatkosodan jälkeinen tilanne Suomessa, niin se vaatii sitten aika moista johtajan kykyä. Siitäkin oli erilaisia näkemyksiä. Oli silloin, ei suomalaiset ollut kovin tyytyväisiä näihin alueen menetyksiin. Ne koski monia vielä tänäkin päivänä. Mutta Zelenskin taitohan on se, että hän on johtaja. Ja hän palautti myös uskon siihen, että kriisien keskellä päättäväinen toiminta ja voimakas puhe valaa ihmisiin uskoa. Ja ainoastaan se, kun hän sanoi, että ei evakuointihelikoptereita, vaan hän tarvitsee aseita, vaan niin kuin esimerkiksi Eurooppa-neuvoston edessä videoitu puhe, jossa hän päätti puheensa siihen, että tämä on kenties viimeinen kerta, kun näette hänet elossa, kun Kiovan kaduilla Venäjän erikoisjoukot metsästi häntä. Se on rohkeutta. Silloin punnitaan se, että kuka on kukakin. Ja poliittisella puheella oli vaikutus eurooppalaisiin johtajiin. Muistan myös Suomen valtionjohtoa, jotka oli samana iltana sitten A-studiossa. Sen näki sen liikutuksen. Se oli niin kehollinen kokemus, kun ollaan ratkaisevilla hetkellä, kriittisellä hetkellä niin kuin läsnä. Se liikuttaa ihmistä. Kyllä, ja moni sanoi, että Zelenski on hirveän hyvä viestimään. No ehkä
Mutta ei ole kyse siitä, vaan kyse minun mielestä on jostain tunteesta, joka tulee huomattavasti syvemmältä. Alussa me nähtiin näitä selfie-videoita Maidanin aukealta, että täällä minä vielä olen. Sitten me nähtiin vyörytyspuheita kaikkien Euroopan parlamenteissa, Yhdysvalloissa, erilaisissa tilaisuuksissa. Ja nyt me ruvetaan näkemään Zelenski liikenteessä. Kyllä. Eli Lontoossa, Pariisissa, Brysselissä. Ja tähän on tietysti syynsä, että jos ja kun sota on nyt kohta vuoden vanha, niin joutuu löytämään uusia tapoja ikään kuin mobilisoimaan sitä apua. Ja siinähän on ollut hyvä. Viimeinen pointti tähän. Itse olin Davosissa toukokuussa ja puhuin tällaiselle ukrainalaiselle delegaatiolle, jossa oli kansanedustajia ja muita. Mä sanoin, nyt teidän täytyy olla varovaisia, että me Euroopassa väsymme tähän sotaan. Energian hinta, inflaatio, meidän elintasokustannukset, mutta olin silloin väärässä. Eli on ihan uskomatonta nähdä, että miten Mikan sanoin solidaarisia me ollaan oltu tässä, mutta myös niin kun, mä luulen, että Zelenski ja hänen avustajansa ymmärtävät, että jossain se raja tulee vastaan, ja nyt hän on ottanut tällaisen uuden vaiheen omassa kommunikaatiossa. Ovat hyviä pitämään sitä, sitä yllä, ja onneksi Euroopassa tämä tuki on pysynyt hyvänä, vaikka on ollut uusia sanktiopaketteja tulossa 24. päivä sodan vuosipäivänä, eli kyllä se on vaatinut, ja se vaatii esimerkiksi suomalaisten irtautumista Venäjän hiilivedyistä hyvin lyhyessä ajassa. Nyt energiahinnat on laskemassa. Me ollaan selvitty tästä talvesta. Putin oletti, että me ollaan niin kuin polvillamme. Se on koskenut monen suomalaisen, se on varma asia, sähkölaskut ja inflaatio ja kaikki tämä, mutta siis se ei ole siis niin olemuksellista kuin mitä sota voisi olla. Joo. Se on ollut hirveän hienoa, jos voi antaa Mikalle positiivista palautetta, kun tuolta maailmalta katsoo tätä keskustelua Suomessa, niin Mikahan on ollut hirveän hyvä tulkitsemaan ikään kuin sitä meidän tunnetilaa ja kertomaan erittäin selkeästi siitä, missä mennään. Ja itse yritin ottaa vähän sitä roolia sitten kansainvälisellä puolella. Ja otitkin siellä loistavasti. Pikkasen joo. Mutta siis siellä just niin kuin kysymykset suomettumisesta ja meidän puolueettomuudesta ja ettekö te pelkää ja niin edespäin. Et se on hirveän tärkeää, että pystytään käymään tätä keskustelua. Viimeisenä pointtina tuohon, niin siis Putinillahan oli länttä kohtaan ja meitä kohtaan niin 3 kiristyskeinoa. Yksi oli talous ja kauppa. No se on nyt nollassa, sitä ei enää ole. Toinen oli energia. No me oltiin kaukaa viisaata meidän energiapaletissa. Siitä ei ole huolta. Ja Eurooppakin on pystynyt irtaantumaan. Ja viimeinen oli itse asiassa heidän sotilaallinen mahti. Ja he eivät ole näyttäneet hirveän vahvalta. Meidän ei kannata sitä aliarvioida, mutta oli huomattavasti heikompi kuin mitä uskallettiin olettaa. Niin me voidaan sotilaallisesti Eurooppana pärjätä Venäjän kanssa. Kun me luulimme, että Venäjä on siis Yhdysvaltojen jälkeen maailman toiseksi suurin konventionaalinen mahti, niin eipä sillä Venäjän aseellisella voimalla ole ollut juurikaan käyttöarvoa. Rikki ammuttuja Ukrainan itäosia ja eteläosia, on tapettu paljon ihmisiä. Sekä se on se sodan niin kuin välineellinen arvo. Ja hienoa on se, että sodalla ei ole ollut välineellistä arvoa, koska se yleissotia ei ainoastaan Euroopassa, ei ainoastaan Venäjän sotia, vaan sitä esimerkkiä olisi sitten todennäköisesti seurattu myös muualla. Ja tuosta vielä Alex on loistavasti niin kuin osannut puhua Suomesta ja olla tuolla niin kuin lähettiläänä kansainvälisten medioiden edessä. Ja itse koin, että se tehtävä on niin kuin Suomessa, että päätin twiitata esimerkiksi suomen kielellä. Se oli luonnollista ja UPin niin kuin tehtävä tässä suhteessa tietysti on kansallinen, mutta myös kansainvälinen. Meidän näkyvyys toissa vuonna nousi 400% globaalisti. Viime vuonna, siis kun katselin tuloksia, olin niin hämmästynyt, kun se on 1000%. Ja se johtuu just siitä, me ollaan menty siis Pohjoismaiden instituuttien ohitse tässä. Ja Suomi on niin kuin Euroopan, osittain myös maailman geopolitiikan keskiössä tällä hetkellä. Ja se on se syy, minkä takia on hirveän tärkeää, että meillä on ollut ensinnäkin hyvä poliittinen johto, joka on kyennyt rakentamaan tämän polun ja sillan NATOon. Ja sitten ihmisiä, jotka on kyenneet maailmalla ja Suomessa käymään tätä keskustelua. Että se on ollut hirveän tärkeä tällainen, mitäs mä nyt sanoisin, joukkuepeli.
peruuttamattomasti vuosikymmeniksi, niin mitä merkitystä sillä on Joo. Suomelle, miten Suomi selviää siinä? Tämä on ehkä mulle vaarallinen kysymys. Mä just kirjoitan kirjaa maailmanjärjestyksen murroksesta. Jos sen ottaa sen ison kuvan, niin mehän haetaan aina järjestystä. Eli kylmä sota oli kaksinapainen, Neuvostoliitto, Yhdysvallat, eli kommunismi vastaa kapitalismi tai suunnitelmatalous vastaa kapitalismi, autoritarismi vastaa demokratia. Kylmän sodan päätyttyä mehän luultiin, että tästä tulee yksinapainen maailma ja vähän niin kuin Fukuyaman hengessä. Siis monet kysyvät, miksi me tehtiin Venäjän kanssa yhteistyötä. No, koska me luulimme, että yhteistyö, kauppa, integroituminen johtaa tällaiseen niin kuin rauhan tilaan. Ja sanotaan 90-luvulla tietysti poikkeuksiakin oli, kuten Jugoslavian sota, niin suunta oli se, että tuli enemmän demokratioita. Me luultiin, että syntyy liberaaleja demokratioita, sosiaalisia markkinatalouksia ja globalisaatioon tukeutuvia maita. Mutta mä näkisin näin, että se muutos lähti, se iso kaari lähti 9/11 2001, jolloin länsi rupesi keskittymään terrorismin vastaiseen sotaan. Ja myös osittain toimi vähän kaksinaismoraalisesti, eli rupesi myös sotilaallisin keinoin viemään demokratiaa eteenpäin, ja eikä tehnyt niin kuin ikään kuin saarnasi. Sen jälkeen finanssikriisi, kapitalismi joutuu uuteen valoon, maahanmuuttokriisi, Brexit, Donald Trump ja korona, mutta se kuolinisku sille vanhalle maailmanjärjestykselle oli kyllä se 24. helmikuuta viime vuonna. Tämän sanottuani, niin nyt ei kannata luulla, että muu maailma on meidän kanssa samaa mieltä. Ja se maailmanjärjestys muuttuu nimenomaan siitä, että muu maailma ei ole suhtautunut tähän sotaan yhtä tunteellisesti kuin me. Ja ihan ymmärrettävää, eikö vaan? Jos asut Etelä-Afrikassa, niin ehkä se Ukrainan sota ei tunnu niin läheiseltä. Ja nyt tässä on menossa vähän niin kuin maailman lusikat uuteen jakoon. Mä lopetan tämän luennon tähän, mutta jos kysyt uudestaan, niin voi jatkaa. Kysyn, että mitä se merkitsee Suomelle? Miten Suomen pitää navigoida siinä muuttuneessa maailmassa? Joo. Ensimmäinen on se, että ymmärretään, että Eurooppa on kahtia jakautunut, ja siihen liittyy myös vahvasti totta kai meidän NATO-jäsenyys. Toinen on se, että ruvetaan miettimään niin kutsuttua arvokasta ulkopolitiikkaa, joka käytännössä tarkoittaa sitä, että ei suljeta ovia kaikilta, vaan ollaan valmiita tekemään yhteistyötä myös muun maailman kanssa. Tehdään se lähellä totta kai Yhdysvaltoja ja eurooppalaisella sielulla, mutta mä näkisin, että tämä tilanne on meille turvallinen, koska meistä tulee Naton jäsen, mutta jos olisin saanut valita maailman, jossa Venäjästä olisi tullut eurooppalainen maa, niin se olisi tehnyt meidän tilanteen vielä turvallisemmaksi. Mihin maihin viittasit tätä, joiden kanssa Suomi pitäisi tehdä läheistä yhteistyötä, että olisi arvokasta? No nyt me mennään tähän luentopuolelle, sorry. No, mutta Okei, mä heitän tämän lyhyesti. Miettikää akselia itä-länsi. Länsi on siis Yhdysvallat, Eurooppa ja demokratiat. Itä on Kiina. Eli tässä käydään ideologista taistelua demokratian ja autoritäärisen regiimin välillä. Tämä on se vaikea suhde. Toinen on pohjoinen ja etelä. Eli tässä ei ole niinkään kysy ideologiasta, vaan yhteistyöstä ja erityisesti eteläisen maailman mahdollisuudesta osallistua maailmanpoliittiseen ja taloudelliseen päätöksentekoon. Eli haluaisin nähdä, että me käymme arvokkaampaa keskustelua ja yhteistyötä muun maailman kanssa, ei pelkästään niiden kanssa, joiden kanssa me olemme samaa mieltä. Siis tämä maailmanjärjestyshaaste, sehän on ollut nähtävissä jo jonkin aikaa, ja maailmanjärjestys harvoin muuttuu ilman sotaa, sarjaa sellaisia joko peräkkäisiä tai yhtäaikaisia, ja se on siis se synkkä visio jo suhteessa, johon Suomeenkin kannattaa rakentaa, että me täällä Pohjolassa säilyisimme jonkunlaisena vakauden saarekkeena. Että tämä maaperä on sen verran vakaata, että ei tätä ainakaan kukaan niin kuin uhkaa, ja enemmän meillä on niin kuin ystäviä. Sitten jos me katsotaan karttaa niin kuin laajemmin, niin itse näkisin, että demokratiat harvoin sotii keskenään, saa hakea näitä tapauksia. Britit kyllä. Eikö Britit ja Suomi? Niin demokratiat harvoin sotii keskenään, ja demokratian levittäminen on siis rauhan levittämistä, mutta se törmää isoihin haasteisiin. Intia keskeisessä roolissa usein unohdetaan. Intia on maailman väkirikkain valtio, menee vauhdilla Kiinan ohitse. Kiinassa väestönkasvu
on lähtemässä laskuun, joka tulee tuottamaan sitten oireita, koska siellä saattaa helposti olla kiusaus lähteä sille samalle tielle, ehkä Putin lähti, kun hän näki, että Venäjän tulevaisuus on näköalaton, niin kokeillaan vanhoja sodan kaltaisia reseptejä, että saadaan eheämpi yhteiskunta, saadaan juurevampi maa, joka laajenee. Se uusnationalismi saatiin polkastua pystyyn, jos Kiina lähtee tälle tielle, kun siellä tulee näitä talouskasvun jälkeisiä oireita ja väestö vanhenee ja ikääntyy. Intia on tuore, se on raikas, siellä on markkinoita. Afrikassa siellä on vielä niin kuin pelinvaraa, siellä on demokratiakehitystä joissain paikoissa, mutta jos katsoo Venäjän toimia siellä keskisessä Afrikassa, niin se on rajusti levittäytymässä myös sinne. Nämä Wagnerin sotilaat, palkkasotilaat tekee tuhojaan, kun ne liittoutuu paikallisten johtajien kanssa, jotka eivät ole mitään kauhean demokraattisia. Ja sitten Yhdysvallat, se on nuoreneva, kasvava, maailman 3. väkirikkain valtio, 2 valtameren suojaama, jolla ei ole luontaista vihollista rajallaan, niin sehän on mahdollistanut sen suurvaltastatuksen. Se on demokratia, selkeä niin kuin liittolaisuussuhde siihen on hyväksi hädän hetkellä, kunhan pidetään huolta myös siitä omasta puolustuksesta, eikä luoteta, että Yhdysvaltojen ratsujoukot hädän hetkellä Eli meidän ei pidä pitää todellakin huolta myös, vaikka olisimme Naton jäseniä, niin kyllä, siitä, meillä on tämä samalla oma muuttaa myös asennetta. 360 astetta pitää katsella myös tuonne Etelä-Eurooppaan. Siellähän on epävakautta kaikkein eniten, sieltä Akeanmereltä, Balkanille, Mustalle merelle, sieltä mennään Iraniin, Irakiin, Libanoniin. Kaikkialla siellä on siis sellaista, mitä täällä ei ehkä sitten ole tulevaisuudessa, kunhan pidetään tuo arktinen ja Suomenlahti turvassa. Mehän eletään, niin kuin Mark Leonard kirjoitti kirjan nimeltä The Age of Unpeace. Ja sen lähtökohta oli se, että me eletään maailmassa, jossa kaiken voi aseellistaa. Eli ne asiat, joiden piti tuoda meidät yhteen, siis teknologia, kauppa, informaatio, niin repii meitä irralle. Siis sanktioothan on ase tällä hetkellä, valuutta on ase, teknologiaa voidaan käyttää aseena. Että siinä maissa niin eletään vähän tästä epävarmuuden aikakautta. Jos blokkiutumiseen voi vielä viimeisenä pointtina palata, niin sitähän voi myös miettiä niin, että on 2 ääripäätä, Kiina ja Yhdysvallat, ja nehän niin kuin näkee toisensa vihollisena, todellisena kilpailijoina. Sitten siihen väliin tulee Eurooppa, joka on erittäin lähellä Yhdysvaltoja, mutta on valmis myös työskentelemään Kiinan kanssa. Ja Intia, kuten Mika sanoi, tulee olemaan se omalla tavallaan ratkaisija tässä. Ja Intiahan ei hirveästi pidä Kiinasta, koska Kiinalle sopii moninapainen maailma, mutta yksinapainen Aasia. Ja sehän ei taas sovi intialaisille. Ja sitten intialaiset eivät nyt välttämättä ihan fanita Yhdysvaltoja, joka tarkoittaa sitä, että tämä niin kuin Intian ja Euroopan välinen akseli, yhteistyöakseli, niin tulee olemaan aika tärkeä. Ja tässä pitää muistaa se, kun Intia kävi sotaa Kiinan kanssa. Silloin tällöin siellä Himalajalla soditaan 2 vuotta sitten. Ja missä oli Euroopan solidaarisuus niin. silloin Intiaa kohtaan? Intian ulkoministeri. He muistuttavat tästä usein, kun me sitten nyt pyydämme heiltä solidaarisuutta Euroopassa olevalle sodalle. Meidän pitää muistaa myös ystävämme, kun heillä on hätä. Ja sitten tuohon voi vielä lisätä, jos saadaan lisätä, niin siis just se, että siis nythän on vain 40-45 maata 200, jotka ovat sanktioineet Venäjää. Ja Afrikassa on Afrikan unionissa 54 maata, yksikään heistä ei ole sanktioinut. Ja sitten minkä takia? No sen takia, että heillä oli erittäin läheiset suhteet Neuvostoliittoon myös kolonialismin aikana. Ja silloin heidän tulokulmansa on se, että miksi hylätä Venäjä, joka auttoi meitä silloin, kun nämä imperialistiset eurooppalaiset olivat Afrikassa. Ja se on se tulokulma. Mä olin Davosissa tammikuussa, oli suljettu geopoliittinen keskustelu, jossa oli Saudi-Arabian ulkoministeri ja muun muassa Etelä-Afrikan ulkoministeri. 45 minuuttia oltiin puhuttu pelkkää Ukrainaan, nousee pystyyn ja sanoo, että mitä tämä on? Että kyllä me ymmärrämme, että tämä on sota, tämä on teidän sota. Mutta kyllä geopoliittiset kysymykset on meille huomattavasti isompia. 2 päivää sen jälkeen niin Etelä-Afrikan ulkoministeri on yhteiskuvissa Sergei Lavrovin kanssa Johannesburgissa. Eli ymmärtäkäämme tämä kokonaisuus myös. Tämä on erittäin tärkeä kokonaisuus ymmärtää, koska tätä kaikenlaista, mitä Venäjä on tehnyt just Afrikassa ja muualla, niin se on ehkä hiipinyt vähän sillä lailla täällä, koska emme ole ajatelleet, että tulisi tällainen sotatilanne. Näin se on.
Mutta hyvät herrat, niin kello käy sen verran, että meidän pitäisi vielä viimeiseksi vaihtaa muutama sana tästä Suomen NATO-tilanteesta. Tänään eduskunta on pääsemässä yhteisymmärrykseen siitä, että nämä NATO-lait tämän eduskunnan aikana hyväksytään. Sitä ei ole vielä päätetty, mutta Alex, miten Suomen pitäisi sinusta toimia tässä NATO-tilanteessa? Eli siis onko semmoinen vaihtoehto, että me voidaan mennä ilman Ruotsia NATOon? Niin, Sä tunnet ruotsalaisia paljon. Joo, siis mä oon ollut ehkä enemmän, tai halunnutkin olla enemmän läsnä Ruotsin keskustelussa kuin Suomen keskustelussa. Ja se johtuu ihan siitä, että jos on ollut entinen ulkoministeri, entinen pääministeri, niin mitä tahansa sanoo, niin se sitten käännetään. Ja mä en todellakaan halua antaa meidän nykyiselle hallitukselle tai meidän erinomaiselle tasavallan presidentille neuvoja, koska se on jotenkin epäreilua, kun itse ollut siinä virassa, niin tällaiset äksät, kun rupeaa huutelemaan puskista, niin se ei vaan niin kuin hyvältä kuulosta. Mä voisin kuvitella, että me lähdemme liikkeelle siitä, että menemme NATOon yhdessä yhteisymmärryksessä Ruotsin kanssa. Jos tapahtuu jotain tässä välissä, joka olisi esimerkiksi se, että Turkki ratifioisi meidän jäsenyyden, ei Ruotsin, niin sitten harkitaan tilannetta uudestaan. Olen yrittänyt rauhoitella Ruotsin keskustelua, joka minun mielestä on lähtenyt laukalle. Ja millä tavalla? Sanomalla, että uskon vahvasti siihen, että meistä molemmista tulee jäseniä Vilnan huippukokouksessa heinäkuussa. Ruotsihan on ollut puolueeton 200 vuotta, että jos tässä nyt 2-3 kuukautta vielä odotellaan, niin mikä siinä? Ja tämän lisäksi meillä ei ole mitään hätää. Meidän tilanne on erittäin vakaa, rauhallinen ja turvallinen tällä hetkellä. Eli ei kannata hötkyillä tämän tilanteen kanssa. Uskon, että meistä molemmista tulee. Minun mielestä on hyvä asia, jos me ratifioidaan tämä etukäteen. Turkilla on nyt traagisista syistä kädet täynnä. Ja tämä on sitten omalla tavallaan varmaan myös rauhoittanut tämän keskustelun sekä Suomessa että Ruotsissa. Mikä se Suomen viestin pitäisi sun mielestä olla Yhdysvalloille tässä? Tai mitä me pitäisi viestittää sinne? Tai viestittääkö Erdogan tässä jotain? Niin, mutta tämä on just se, että niin kuin tällainen vaatimaton professori Firenzestä ei todellakaan rupea antaa neuvoja, mitä Suomi pitäisi. Siis mä voisin hyvin kuvitella, että Suomen valtionjohto, ja kuten tuossa ulkoministeri Pekka Haavistokin paneelissa totesi, niin käy keskusteluja kaikkien kanssa. Hän taisi mainita Ankaran, Tukholman, Brysselin ja Washingtonin, joka tarkoittaa sitä, että koko ajan mietitään, että mikä on se paras tulokulma. Mutta se, mikä mä myös meidän suomalaiseen keskusteluun haluaisin sanoa, että nyt ihan rauhassa meistä tulee Naton jäsen, joko yhdessä Ruotsin kanssa tai pienellä aikaviiveellä, mutta meillä ei ole niin kuin hädänpäivää tässä. Mika, sä palasit juuri Turkista ja oletkin päässyt otsikoihin siitä Turkin matkasta pitkälti. Joo, siis käykää Turkissa, ei ihmeessä, että sit seuraa pelkkää hyvää, jos siellä tutkijan elämä on kovaa. Kertoiko se siitä, että Suomen NATO-keskustelu käy liian kovilla kierteillä vai katsotko sekaantuneesi politiikkaa? No, oonastelin tätä Turkin suhtautumistapaa ja tuossa katselin muistiinpanoja, niin tuossa marraskuussa selkeästi Turkki oli viestittämässä sitä, että katsovat Suomeen suopeasti. Siellä taitaa Valkoisten liljojen maa olla yksi luetuimpia kirjoja ja turkkilaisten suhde Suomeen niin on aika tiivis. Suomi on myös jeesannut Turkkia. Eli luulen, että Suomen tie on aika helppo ja se kyllä sitten niin kuin viitottaa sitä Ruotsin tietä kyllä samalla. Eli ei tässä kannata niin kuin miettiä sitä loppusuoraa, että mikä se maalikamerakuva on. Siis se peräjälkeisyys, jos siinä ei ole liian isoa viivettä, niin se on ihan ok. Muistatte varmaan viime kesänä, kun mittailtiin, että kuinka monta sekuntia oli eroa Ruotsin ja Suomen jäsenyksien jättämisellä. Ja se oli 8 sekuntia. Suomi ehti ensin. Ja silloin taisin sanoa toukokuussa, että tuo tulee kertautumaan todennäköisesti toi ero. Ja niinhän siinä käy, kun niin monessa jäsenmaassa asiasta päätetään. Joo. Keep it simple, se on niin kuin oma vaatimaton tutkijan neuvoni. Ja kun meillä on kuitenkin politiikka tuen velvollisuusupissa yksi meidän strategisista tehtävistä on olla sen verran kärryillä asioista, että me osataan
niin kuin luoda kuvaa yleisöille ja luoda kuvaa myös päättäjille siitä, että mikä on niin kuin tutkimuksellinen näkökulma tähän asiaan, niin luulisin, että Suomessa tällä hetkellä edetään hyvään suuntaan. Silloin kun tasavallan presidentti piti puheensa uutena vuotena ja kyseli sen eduskuntakäsittelyn perään, niin kommentoi siihen, että se olisi järkevä ne asiat ainakin hoitaa, jotka itse voi suoraan vaikuttaa. Koska jos sekin jää pelinappulaksi, niin sitten on niin monta palloa ilmassa, että se niin kuin prosessi hajoaa aika helposti. Eli kaikki ne asiat, mitä me voidaan tehdä, asian eteen tehdään ja sitten katsotaan, miten käy. Ja hyvistä Turkki-suhteista, kun CMI:n tilaisuudessa ollaan, niin on hyvä muistuttaa, että kun olin ulkoministeri, niin yhdessä Turkin silloisen ulkoministerin eli Ahmet Davatolun myöhemmin pääministerin kanssa niin perustimme YK:hon rauhan välityksen ystävät-ryhmän, joka on edelleen pystyssä ja muista monta jäsentä siellä tällä hetkellä on. Et meillä on erittäin läheinen linkki Turkkiin ja kyllä nyt myös turkkilaiset tietää sen, että ruotsalaiset ovat vahvasti aina tukeneet Turkin EU-jäsenyyttä, että eiköhän nämäkin asiat sitten aikanaan ratkea, mutta Turkissa on ollut nyt traaginen maanjäristys ja kohta on sitten vaalit, että sitten varmaan tulee vaikuttamaan tähän ratkaisuun. Kun Turkissa kävin, niin just tämä traaginen puoli, että siinä inhimillisyys nousee aina politiikan yläpuolelle. Ja jos me niin tehdään, niin sitten kun asiat asettuu ja palataan takaisin politiikkaan, niin se saattaa olla inhimillisempää se politiikka. Eli se avaa tämmöisen tietyn niin kuin ikkunan, että se saattaa vähän muuttaa asioita. Ja musta oli niin uskomatonta, että siellä virkamiehet ja tutkijat traagisena päivänä, kun heidän sukulaisiaan oli raunioissa, ottivat sen kuitenkin ajan, että he puhuivat Suomen ja Ruotsin NATO-jäsenyydestä. Se oli liikuttavaa, että he kykenivät niin kuin näkemään, että se on kuitenkin tärkeä aihe myös tämmöisenä kansallisena Estonia-hetkenä, mikä nyt tuo kymmeniä tuhansia, kenties nousee 100 000 se uhriluku, niin siinäkin hetkellä. Miettikää, siellä on Helsingin kokoisia, yli Helsingin kokoisia kaupunkeja tuhoutuna. Miettikää sitä Suomeen, niin sitten ehkä pystymme samaistumaan siihen, mitä siellä on tapahtumassa. Kyllä. Nyt me oltaisiin voitu jatkaa tätä varmaan ilta 8 asti tässä, mutta meillä alkaa aika tulla tiensä päähän. Viimeinen kysymys on sellainen, että te molemmat herrat olette esillä näissä presidenttikallupeissa edelleen ja Mika on monesti yrittänyt erilaisilla keinoilla selventää kantaansa, mutta se ei mene jakeluun kenellekään, niin kysytään nyt vielä, että Ilta-Sanomienkin kyselyssä tuossa tuoreimmassa ihan hiljattain tehdyssä, niin kannatus oli 36% ja oli kolmanneksi suosituin siinä. Siinähän saa valita monia ihmisiä, se on vähän eri tavalla toteutettu, niin onko se ovi nyt edelleen niin kuin pikkiriikkisen niin kuin auki vai onko se nyt niin kuin aivan tismalleen kiinni? No siis miettikää mitä sitten seuraa. Siis niin huolestuneena olen seurannut keväästä lähtien, että esimerkiksi tämä Turkin matkakohu, niin luulen, että siinä on tietty suhde tähän asiaan. Eli kun viimevuotisen tiedebarometrin mukaan olin luotettavin tiedontuottaja, tutkija Suomessa, niin kun se säteilee poliittiseksi luottamukseksi, niin silloin tutkija tietää, että nyt tulee ongelmia. Ja sen olen aistinut ja olen pyrkinyt tekemään itsestäni niin inhimillisen kuin vaan voi olla, että ei olisi sellainen niin kuin puhuva keho, joka on mukava kaataa. Se on ollut siis se strateginen päämäärä, mutta siis todellakaan niin kuin on mahdotonta ajatella, että minusta tulisi Suomen presidentti sitä praktista reittiä, vaan ei ole. Jos teillä on hyvä keksintö jollakin, näitä ehdotuksia muuten tulee paljon. Kansanliike siitä pystyy nyt. Niin sitten painetaan starttinappulaa, mutta nyt ei ole siis mitään pienintäkään aikomusta tähän asiaan. Se ei ole siis, se on seuraus siitä, että on luottamusta siihen, mitä niin kuin sanon. Ja silloin tällöin myös erehdyn. Kun katsoo tuota kirjaa, jonka kirjoitin päiväkirjani, niin siellähän on paljon siis sitä, että tutkijan sihti hakee paikkaansa. Maailma muuttuu ympärillä ja pitää arvioita myös muuttaa. Ja nyt kun seuraava päiväkirja tulee,
niin sielläkin on muutoksia. Ja varmasti tuun siellä käsittelemään myös sitten henkilökohtaisempia, it's personal. Tämä tulee iholle tämä asia, eikä se ole pelkästään niin kuin helppoa. Alex, sä oot ollut monissa kohuissa mukana. Niin tai... Ilta-Sanoman kehittämistä. No, nostit itsekin sortsit Davosissa esille. Se taisi kyllä olla Fareed Zakaria, joka se teki siihen. No, mutta joka tapauksessa niin, sun kannatus oli 27% ja pidetään aika selkeänä, että sä olisit kokoomuksen ehdokas presidentin vaaleissa, niin joko kokoomus on käynyt kukkapuskan kanssa Firenzessä? Ei ole käynyt. Mulla ei ole henkilökohtaisesti minkäännäköisiä suunnitelmia presidentin vaalien suhteen. Sitä paitsi minun mielestä kysymys ei ole tällä hetkellä ajankohtainen, koska meillä on eduskuntavaalit. Jos jonain päivänä se kysymys esitetään, niin kyse tässä maailmanpoliittisessa tilanteessa on niin iso, että sitä on toki harkittava, mutta suora vastaus on, että tällä hetkellä minulla tai meillä perheenä ei ole sellaisia suunnitelmia. Kuten Mika tuossa totesi, niin vapauden ja vastuun välillä on aina jännite. Poliittinen vastuu on iso asia. Ihailen kaikkia poliitikkoja, jotka uskaltavat olla ehdolla, mutta kyllä tämä tutkijan vapaus on hieno asia. Hyvä. Tähän on hyvä päättää. Kiitos teille molemmille ja kiitos yleisölle.